No niin, kiitos ja tervetuloa mun puolestani tänne kahvitilaisuuteen. Eli mä olen Vilhelmina Juhakoski ja Syvälahden koulussa Turussa Hirvensalossa opetan kuvataidetta. Ja mulle oli tosi ihana toi Tomin äskeinen puheenvuoro, koska mulle tuli sellainen olo, että mä sain tavallaan luvan niihin asioihin, mitä mä teen oppilaiden kanssa, niin tuntui siltä, että ehkä ei mennä ihan mettään. Eli mä tuun nyt kertoa ihan käytännön esimerkkejä, mitä tehdään yläkoulussa kuvataiteessa ohjelmointiin liittyen. Ja kun oppilaat tulee mulle 7-luokalla, niin mulle ei välttämättä ole mitään tietoa heidän taitotasostaan. Eli he saattaa tulla eri kouluista ja mä en pysty tietämään etukäteen, että miten paljon he on koodailu ennen. Ja senpä takia mä laitan sen ensimmäisen kosketuksen ohjelmointiin niin, että se on tosi helppo ja mielellään hauska. Ja mä käytän ihan tämmöistä valmista pakettia kuin Hour of Code. Monelle varmaan tosi tuttu, eli Scratch-ympäristöä käyttää, eli semmoista palikkaohjelmointia. Oppilaan ei tarvitse osata siinä vaiheessa kirjoittaa itse koodia. Ja tätä pystyy tekemään suomen kielelläkin, jos haluaa. Ja tämä on niin kuin johdanto. Ja jo siinä ensimmäisellä kerralla mä laitan kyllä erilaisia taitotasoja, eli annan ehdotuksen, että jos koodailet ekaa kertaa, niin ota tämä vaihtoehto. Jos olet koodannut enemmän, valitse tämä. Ja jos nämä vaikuttaa ihan sairaan helpolta, niin ota sitten vielä vaikeampi taso. Eli mä oon etukäteen valinnut asioita, mitä he voi tehdä. Ja tässä ensimmäisessä on tuommoinen Angry Birds-labyrintti, missä voidaan vaan liikutella hahmoja. Eli se vähän esittelee tuommoista ohjelmoinnin perusrakenteita pelillisesti. Eli siinä on ihan semmoisia leveleitä tai tasoja, missä oppilas voi edetä eteenpäin. Ja sitten sit vähän haastavampi on tuommoinen tanssipile, missä voit sitten tuoda erilaisia hahmoja näyttämölle, valita musiikin ja sitten laittaa ne tekemään erilaisia liikkeitä. Ja voi olla, vaikka tämän materiaalin nimi on Hour of Code, niin siihen ei välttämättä mene koko tunti. Eli se voi olla vain pieni makupala, joka jää sitten mieleen kytemään ja sitten palataan joskus myöhemmin takaisin koodailuun. Ja sitten hyvin aikaisin mä yritän päästä oppilaiden kanssa tähän processing-ympäristöön kiinni. Tämä on sellainen ohjelmointiympäristö, joka on rakennettu erityisesti visuaalisen taiteen tarpeisiin. Eli sitä rakentaessa on ajateltu ihan taiteilijoitakin, graafisia suunnittelijoita, sellaisia ihmisiä, jotka ei välttämättä halua niin syvälle heti ohjelmointiin, mutta tarjoaa mahdollisuuksia mennä tosi syvälle. Ja tässä voi käyttää monta eri ohjelmaa, ohjelmointikieltä. Eli Javan päälle tämä on rakennettu ja tekijätaho on MIT, joka on myös tuon Hour of Code ja Scratchin takana. Ja opettajan kannalta tässä on kaikista parasta se, että tämä on ilmainen. Ja tämän pystyy oppilaat itse asentaa. Ja jos asentamisessa olisi ongelmia, niin löytyy myös selaimessa toimiva OpenPro-versio. Ja sitten mun pitää heti mainostaa, jos täällä on opettaja linjoilla, niin tällaista kurssia, joka toimii tosi hyvänä johdantona tähän ympäristöön. Eli tämä on ihan opettajia varten tehty. Mihakit.org on tehnyt tuollaisen Let Me Hackit -nimisen kurssin. Se itse nettikurssi on jo päättynyt, mutta materiaalit on jäänyt sinne. Ja siellä oli mahdollista opetella äänenohjelmointia ja sitten Arduinoa, eli robotiikkasysteemejä ja sitten sen lisäksi tätä visuaalista koodausta processingilla. Ja sitä suosittelen erittäin vahvasti. Sitten kun mä lähden oppilaiden kanssa tätä processingia opiskelemaan, niin perinteisesti kun lähdetään jotain ohjelmointikieltä opiskelemaan, niin siinä ensimmäiseksi halutaan toivottaa maailmalle tervehdys. Ja tässä processingissa, kun tämä on tämmöinen, että rakennetaan kuvia, niin silloin ympyrä on tosi hyvä lähtökohta. Eli ensimmäinen, mitä sinulle ilmestyy näytölle, kun sä kirjoitat mun antaman rivin, niin on pieni ympyrä. Ja sen jälkeen me tullaan suurentamaan tämän ympyrän taustaa. Ja sen jälkeen lähdetään tutkimaan, että mitä nuo numerot tarkoittaa. Siellä lukee piirrä jotain ja sitten ellipsi ja numeroita. Ja oppilas saa lähteä muuntelemaan niitä numeroita ja katsoa, mitä tapahtuu. Niin että hän joutuisi vähän päättelemään, että
mitä mikäkin niistä tekee. Eli yhdessä siirrät paikkaa leveyssuunnassa, toisessa siirrät sun ympyrää korkeussuunnassa ja sitten sä vaikutat tämän ellipsin leveyteen ja korkeuteen niillä numeroilla. Ja tässä prosessingissa on tosi mukava myös tämä, että ohjelmointiympäristö on aika pelkistetty. Eli sulla aukeaa vaan tällainen tyhjä ikkuna, mihin sä voit kirjoittaa ja sen jälkeen play-painike, mistä sä voit katsoa, mitä se sun kirjoittama teksti sitten tekee. Ja tässä alussa mä menen tosi tarkasti vaihe vaiheelta, eli opettaja oikeastaan sanelee, mitä oppilas aluksi tekee. Eli sen jälkeen, kun me ollaan saatu se yksi ympyrä, sitten yritetään saada enemmän ympyröitä, yritetään luoda niitä useampia kerralla, liikutella niitä vähän X-akselilla, liikutella niitä Y-akselilla, tutustutaan vähän, miten tuo koordinaatisto tuolla toimii. Ja sitten voidaan laittaa sinne satunnaisuutta, että niitä alkaa ilmastyä vähän eri paikkoihin. Voidaan vaihdella noiden palluroiden väriä, voidaan laittaa läpinäkyvyyttä. Tämä ensimmäinen harjoitus on hyvin suoraan tuosta Let Me Hack It -kurssilta. Mä oon ottanut sen sieltä sen takia, että se on mun mielestä tosi hyvä tapa lähteä tähän liikkeelle. Ja sitten sinne laitetaan tuollainen rivi, missä hiirellä klikkaamalla pystytään sitten ottamaan talteen se kuva, mikä on saatu aikaan. Eli tämähän liikkuisi koko ajan. Tähän ilmestyisi koko ajan enemmän näitä ellipsejä. Niin sitten kun se on hyvän näköinen, siitä voi ottaa kuvan. Sen jälkeen, kun oppilaat on päässyt tähän vaiheeseen asti, että ne on saanut tämän tehtyä, niin sen jälkeen vähän vapautetaan peli. Eli tämä on se perustaso, mihin mä haluan, että kaikki pääsee ohjatusti. Ja saa lähteä itse muokkaamaan sitä koodia. Ja tavoitteena on vain saada jotain mielenkiintoisen näköistä aikaiseksi. Ja silloin tulee ehkä se luova puoli ilmi, eli silloin ajatukset rupeakin oppilaille menee eri suuntiin. Heillä tulee erilaisia tavoitteita, että mitä mä haluaisin tehdä. Eli täällä esimerkiksi näkyy, jollekin on tullut tuommoiset verisolut mieleen. Eli löytyy tuommoinen punainen ruutu, missä näkyy noita palloja. Niin siinä oli tavallaan niin kuin verenkiertoa kuvattiin. Sitten yhdessä kuvassa täällä näkyy rikottua lasia. Ja sitten on ehkä jotain planeetan tyyppistä. Eli se lähtee hyvin eri suuntiin. Ja sitten tämmöinen vähän vapaampi lähestymistapa johdattaa sitten uusiin kysymyksiin, että miten mä saan muita muotoja kuin ympyröitä. Ja sitten mä hyvin nopeasti ohjaankin oppilaan hakemaan processing.orgin nettisivuilta tietoa itse. Sieltä löytyy hyvin esimerkkejä. Se on hyvin dokumentoitu ohjelma. Eli hyvin löytyy esimerkkejä ja sitten sieltä löytyy käsikirjasto, mikä sisältää sitten komennot, mitä tässä kielessä käytetään tai tässä ympäristössä. Niin sitten kun oppilas tarvitsee jotain, niin hän yrittää löytää sen itse. Mä tietenkin vähän vinkkaan sitten, jos ei löydy. Ja tosiaan tämmöisestä hyvin yksinkertaisesta lähtökohdasta voidaan päätyä tosi monimutkaisiin ongelmiin. Eli tällä oppilaalle tuli niistä ilmestyvistä palloista mielen tähdet. Ja hän pienensi niistä osaa ja osa hän suurensi ja ajatuksena oli vähän saada niin kuin semmoista aurinkokuntaa tuohon näkyville. Ja siitä tuli sitten ajatus, että miten tämä saataisiin kolmiulotteiseksi ja miten saataisiin aurinko hohtamaan valoa ja miten voitaisiin saada nämä planeetat kiertämään, että miten kiertoradat olisi oikeanlaisia, miten saataisiin kuu kiertämään maata oikealla tavalla, eli tästä voi jatkaa vaikka kuin pitkälle. Sitten toisella oppilaalla oli erilainen lähestymistapa, eli hän halusi tuoda kuvan, että miten mä tuon kuvan tuonne mukaan. Ja sitten hän selvitti sen, että hän sai tuotua kuvan taustalle, ja nyt hänellä lentääkin petolintu sitten tällaisessa vähän erilaisessa ilmakehässä, mihin ilmestyy tuollaisia pölypalleroita. Eli ihan samasta lähtökohdasta päädytään tosi eri suuntiin. Sitten meillä oli meneillään käsityön kanssa yhteistyöprojekti, missä me yritettiin kehittää erilaisia LED-valaisimia. Ja sitten heräsi ajatus, että pystyttäisikö me hyödyntämään näitä koodilla piirrettyjä kuvia jotenkin siinä. Niin sitten tulostettiin ihan kalvolle muutamia niistä. Ja sitten tuossa on leikattu tuollaisesta muovipullosta pohja ja laitettu siihen sitten se printattu koodilla
tehty kuva ja sinne ledituikku sisälle, niin tällä saatiin vähän tuollainen kierrätyshenkinenkin valaisi. Ja samaan projektiin liittyen kokeiltiin käyttää sitä myös sillä tavalla, että kaiverettiin pleksille, eli käsitöissä lainattiin vähän tuota laserleikkuria ja sitten käsitöissä rakennettiin myös tuommoinen alusta, mihin oli upotettu ledejä, jotka valaisee sitä pohjaa niin, että sitten tämä piirros tulee niin kuin valolla piirrytyksi. Ja tämä onnistui sen verran mukavasti, että näistä tehtiin sitten ihan sillä lailla piirtämälläkin uusia versioita, että ei pelkästään koodilla. Mulla on paljon semmoisia pikkuohjelmia, mitä mä saatan heittää oppilaille. Eli sitten kun he on tuosta ensimmäisistä tehtävistä selvinnyt, niin sen jälkeen tulee paljon vaihtoehtoja. Mä oon saattanut niitä ihan printata paperilla, niin että ne saa tämän koodin valmiina. He kirjoittaa sen ja siitä syntyy jotain. Ja sitten ne on tahallaan jätetty pikkasen raakileiksi. Eli tässä on esimerkiksi piirustusohjelma. Että tarvii kuin muutaman rivin koodi ja se lähtee toimimaan. Mutta siinä onkin sitten haasteena se, että mihin sä ikinä liikutat hiirtä, siihen tulee viiva. Ja äkkiä oppilas törmää siihen, että olisi aika kiva, kuten voisi katkaistakin välillä tämän viivan. Tai voisiko tämä olla eri värinen. Eli hyvin yksinkertaiset jutut voi johtaa taas vähän haastavampiin ohjelmointitehtäviin. Joskus mä saatan siitä vaan hauskuttaa oppilaita, eli mulla on vaan ideana se, että mä saisin jollain tavalla sytytetty semmoisen kipinän, että mitä kaikkea on mahdollista tehdä. Eli mä voin laittaa peppikameran ja sitten mulla on processingissa tehty ohjelma päällä, joka muuntaa sitä videokuvaa. Niin mä voin osoittaa sen kameran itseeni tai sitten mä voin osoittaa sen luokkaan ja sitten heijastaa sen kuvan luokassa olevalle isommalle näytölle. Niin sitten oppilaat hetken seuraa, että mitä ihmettä se siellä nyt taas näyttää. Ja sitten he voi tajuta, että siinä onkin opettaja itse tai siinä on itse. Ja sen jälkeen, kun he tekevät sen havainnon, niin sitten mä pyydän heitä vähän muuttamaan sitä, että he saa siellä muuttaa numeroita ja mitä ikinä keksi. Ja sitten tähän on upotettu taas semmoinen koodirivi, että hiirtä klikkaamalla voidaan sitten ottaa talteen kuva. Niin tältä valtaa voi sitten toimia semmoisena pienenä valokuvaus. Tilanteenakin, että sä oot otettu itsestään tuollaisen kuvan. Ja se on yleensä aika hauskaa. Sitten mä kerron vielä toisesta tuollaisesta käsityön kanssa yhdessä tehdystä projektista. Eli meillä on Turussa tuollaista Steam-toimintaa. Eli Tomi mainitsikin tuossa omassa esityksessään tuon Steam-sanan. Ja mä pidän tosi tärkeänä, että siinä se A-kirjain on. Ja meillä on sillä tavalla Turussa, että kannustetaan tekemään tällaisia tiedeprojekteja ajatuksena, että houkuteltaisiin lapsia jo pienestä lähtien kiinnostumaan tiedeasioista. Ja meidän on mahdollista anoa pientä apurahaa sitten erilaisten projektien toteuttamiseen. Niin käsityöopettaja oli nähnyt YouTubessa videon tuollaisesta hologrammiprismasta ja semmoistahan me lähdettiin sitten toteuttamaan. Se ei ole virallisesti hologrammi, eikä se ole ihan aito prismakaan kai, mutta sinne päin. Ja kurkataanpa sitä. Eli tämä on semmoinen projekti, joka kulki tosi eri-ikäisten oppilaiden läpi. Et meillä on tosi semmoinen löyhä yhteisopettajuus, että me saatetaan heittää oppilaita kuviksesta käsityöhön ja toisinpäin tarpeen mukaan. Eli jos oppilaalla on käsitöissä just hyvä vaihe tästä projektista menossa, niin saatetaan kuvistunnin laittaa sinne, jos käsityöopettaja ottaa hänet vastaan. Ja tässä nyt oppilaat piirtää laserleikkuri varten tuon prisman sivua parhaillaan. Ja siinä sitä leikataan. Ja sitten siinä tarvittiin hiukan myös 3D-tulostamista, eli siihen tehtiin kulmiin semmoiset tuet, että kun meidän piti sitten kokeilla prismasta tietenkin jättikokoa myös. Eli me tehtiin tuommoista minikokoa, sitä teki alakoululaiset, he sai sen itselleen. Ja sitten tehtiin jättikokoinen prototyyppi yläkoululaisten kanssa. Ja sitten, miten se liittyy kuvikseen, niin kuvataidetunnilla lähdettiin sitten miettimään, että minkälaista sisältöä voitaisiin niiden prismojen kanssa näyttää. Eli samaaikaisesti, kun käsityö rakensi noita, niin me lähdettiin ohjelmoimaan. Ja ihan haluttiin testata, että pystyttäisikö me piirtämään fraktaali sen takia, että ne on semmoisia näyttäviä matemaattisia kuvaajia.
Ja tähän käytettiin toki valmista koodia, että ei kyllä lähdetty oppilaidenkaan niin pitkään, että oltaisiin näitä lähdetty itse muodostamaan. Eli ensin saatiin se näkymään. Ja tähän oli tosi hyvä Processingin yksi perustaja. Hänellä on semmoinen sivu kuin Coding Train. Hän selittää, hän tekee erilaisia asioita, piirtää erilaisia asioita tämän Processingin kanssa ja selittää niiden matemaattista taustaa. Niin häneltä me saatiin näitä valmiita koodeja. Ja näistä oli tosi monet interaktiivisia sillä tavalla, että hiirtä voi liikuttaa. Ja sitten nämä haarakkeet esimerkiksi, mitä tässä piirtyy, niin ne sitten tulee eri tavalla. Riippuen siitä, missä kohdassa hiiri liikkuu. Ja sitten me ruvettiin hajottaa. Eli nämä kuviot, mitä tässä on aikaiseksi, niin niiden pohjalla on fraktaali, mikä on hajotettu. Eli sitä koodia on ruvettu vaan purkamaan. Ja yrittää hajottaa sillä tavalla, että kaikki ei hajoa. Nämä liikkuisi myös, eli sitten meidän seuraava haaste olikin taltioida nämä videoksi, ja haluttiin sitten sekin tehdä vähän monimutkaisuuden kautta, eli ei otettu vaan kaapattu sitä kuvaa näytöltä, vaan tehtiin sekin sitten Processingin avulla. Ja tässä on just oppilas on saanut hirveän rivin erilaisia kuvia ja on tekemässä siitä videota. Ja sen jälkeen se video piti editoida, jotta se näkyisi siinä Prismassa hyvin. Eli siinä piti aina monistaa se video 4 eri kappaleeksi ja sitten kääntää jokainen niistä 4 kopiosta 90 asteen kulmaan toisiinsa nähdä. Ja sitten mä semmoiseksi kannustukseksi sanoisin, että aina kun tämmöistä projektia lähtee tekemään, mitä ei ole aikaisemmin tehnyt, niin kyllä jotain ongelmia tulee. Ja mä aloin vasta loppuvaiheessa kerätä talteen näitä virheilmoituksia, mihin me törmättiin, että niitä tuli tosi paljon, koska kaikki ohjelmat ei esimerkiksi tykännyt jo Processingilla tehdystä videosta, eli tämmöisiin haasteisiin niin pitää olla valmistautunut, että semmoisia tulee. Ja tuossa testataan nyt näitä minikokoisia. Tämä ei ole nyt sen kannalta paras kuva, että tässä ei näy niin hirveän hyvin se video, mitä siinä nähtiin, mutta siinä näkyy se innostus ehkä ja mielenkiinto tuolta oppilaalta. Ja sitten testataan jättikokoista Prismaa. Meidän piti tehdä sen kokoinen, että se sopisi iPadin päälle. No, tuli vähän liian iso, niin sen takia sitä testataan nyt tuollaisella isommalla näytöllä. Ja siinä pyörii video. Ja miltä se siitä näytti, niin tuossa on vähän sivusta kuvattu tässä, mutta siinä saatiin tuommoinen ilmasleijuva kuva, ilmasleijuva videokuva. Ja pimeässä, kun sitä katsottiin, niin oli kyllä tosi näyttävän näköinen. Ja meillä onkin ajatus, että jatketaan tätä niin, että laitetaan rehtori toivottamaan Star Wars-tyyliin tervetulleeksi kouluun ensi vuonna. Tai sitä seuraavana, sit kun saadaan tehtyä. Että kyllä tätäkin jatketaan johonkin suuntaan. Sitten mä annan vielä pikana mun vinkit. Eli koodailussa niin mun mielestä tärkeää, että se ensimmäinen kokemus olisi hyvä. Niin opettajan kannattaa antaa tosi selkeät ohjeet. Ja sitten mä suosittelen sitä, että on näitä eri tasoja, koska joku on tehnyt näitä asioita jo kotona ja toinen kokeilee ekaa kertaa. Ja sitten mä olen sitä mieltä, että tämmöinen itse piirretty kuva havainnollistaa tosi hyvin koodin toimintaa. Eli siinä tulee näkyväksi moni asia, mikä erilaisessa tehtävässä ei välttämättä tulisikaan. Ja lopputulosta ei pysty aina ennustamaan, ja se on hyvä asia. Virheestä voi tulla vaan hienomman näköinen työ. Ja sitten sama, mitä Tomi sanoi, opettaja ei tarvitse osata kaikkea. Kynnys kannattaa laittaa alas. Sitten mä pikana näytän vielä teille nettisivut, mitä mä suosittelen, koska mun aikani päättyy. Eli Hour of Code on aloittamiseen hyvä. Processing.org ilmainen. Tosi monipuolinen, kuvien piirtämisen erinomainen. Let me hackit oli siihen, että opettaja pääsee itse opiskelemaan. Voi antaa näitä materiaaleja myös suoraan oppilaalle, se on sallittua. Ja sitten innokas.fi, sieltä löytyy robotiikkaan sun muuhun materiaalia. Eli siinä olisi mun vinkit. Kiitos.